tarinoita sitten. Mä muistan, ei helppoa, että mä aivan niitä samoja juttuja, mihin mä oon törmännyt kaikennäköisessä tässä kansainvälisessä perinteessä elokuvissa joka paikassa. Että siellä toistuu aika samantyyppiset jutut, että vaikka ollaan niin jossakin Suomessa 1800-1900-luvun vaihteessa. Ja sieltä se oikeastaan sitten on lähtenyt ja tässä nyt sitten ollaan. Tokihan nämä tämmöiset, ihmiset kokee suurin piirtein varmaan samantyyppiset, ainakin mitä on vertailu niitä, niin ne peruskuvia on aika samalla, niin totta kai ne sitten niin kuin tavallaan kotoistetaan siihen omaan kulttuuriympäristöön ja perinteeseen. Ja saa sitten piirteitä siellä ja sen takia nimenomaan sitten nämä poltergeist-ilmiöt niin on liitetty pirun toimintaan, koska suomalaisessa kansanperinteessä piru on ollut tämmöinen ihan ehdoton keskushahmo, joka itse asiassa on imennyt kaikkea muutakin perinteitä itseensä, koska siihen on ollut hirveän helppo aiemmin liittää, koska no, kristinusko tietyllä tavalla hyväksyi sen ja tuki sitä asiaa tiettyyn pisteeseen asti. Mutta sekin kääntyi sitten tavallaan kirkkoa vastaan, jolla se asia sitten jossain vaiheessa. Siinä vaiheessa, kun kirkko ei itse enää uskonut niinkään tämmöiseen todelliseen olemassa olevaan paholaiseen, vaan se oli tämmöisen pahan vertauskuva, niin kansahan yhä edelleen tietenkin jatkuu uskoa tähän pirulle paholaiseen. Niin ihmiset kuvailee, ne, jotka kokee näitä ilmiöitä, niin kuvailee ne aika samankaltaisina. Eli no, aika moni varmaan tietää, minkälainen poltergeist-ilmi on, siis että esineet lentää, liikkuu ja tilaan ilmestyy erilaisia materiaaleja. Ja kun kiikutetaan ulos talosta, niin ilmestyy kohta takaisin sinne katon läpi tai niin miten tahansa. Eli tämmöisiä hyvin, joku on saatellaan tämmöisiä fantasia-aiheita, mutta ne ihmiset ihan vakavissa ja tosissaan näitä on puhunut ja uskonut näihin juttuihin. Nyt jos mä kerron hieman sitä poltergeistista yleisemmin, niin nehän yleensä näiden vertailuaineistojen perusteella kestää nämä ilmiöt parista päivästä pari viikkoa, pari kuukautta korkeata. Ja se on jännä, että se toistaa aika samalla tavalla sitten ympäri maailmaa tätä. Keskiajalla sitten tietysti nämä oli noitavainot kovimmillaan, niin nämä liittyy tietenkin sitä tämmöistä pahojen henkien toimintaa. Että aika universaali ilmiö mun mielestä. Millä tavalla sä oot niin kun hahmottanut maantieteellisesti tai rajannut maantieteellisesti Karjalan tässä sun teoksessa? No joo, se on hieman hankala, koska kirjan nimessä ei tietenkään voi ruveta puhumaan mistä perinnealueista, että nyt puhutaan jostakin Karjalan kannaksesta ja Laatokan Karjalasta, mutta sieltä nämä siis on nämä tarinat. Ja mulla on oikeastaan kolme syytä siihen, minkä takia mä valitsin just tämän alueen. Se, että mun sukujuuret johtaa Parikkalan kautta tuonne Kurkijoelle, eli tavallaan tunsin toisaalta tätä perinnön etäistä, koska aikaväli on niin pitkä, mutta toisaalta sitten jotain tuttua tietysti kielenä tämmöisen kaiken murteen kautta. Sitten tämä Laatokan Karjala ja Karjalan kannassa on ollut erittäin rikas tämmöisen tarinaperinteen keskus, koska siitä on mennyt kauppareittejä, Ouluun asti vanhoja kauppareittejä, mutta siinä on liikkunut edestakaisin idean lännen välillä. Ja sen takia siellä on syntynyt ilmeisesti tämmöinen aika rikas perinnealue. Mikä se kolmas syy oli vielä? Niin, sitten oli tietysti tämä, että kun 1930-luvulla paljon kerättiin vielä tätä perinnettä, jotka sitten luovutettiin tuonne SKSN arkistoon, niin eipä kukaan olisi arvonnut, että pari vuotta sen jälkeen, kun järjestettiin Kalevalan riemuvuoden kilpakeru 1935, niin pari vuotta myöhemmin niitä alueita ei tavallaan enää ollut olemassa niin perinnealueen mielessä, että siinä olisi voitu mennä tekemään kentän ja muuta. Et se oli tavallaan viime hetkellä pelastettiin nämä tarinat ja muut talteen. Mä en muista, ihan varmasti muista, mutta taisi olla joku 200 000 tarinaa kerätty ympäri Suomea siinä kilpakerrossa. Se oli kyllä aikamoinen momentum sillä hetkellä kerätty talteen. Et siinäkin mielessä oli se jännä, että se rajautui sitten tälle ajallisesti ja paikallisesti myös tämä juttu. Minusta se on aika luontava. Kyllä, eli se on paholaisusko niin suoranaisesti liittyy räyhähenkiin. Onko ajateltu, että piru riehuu siellä talossa? Vai onko ajateltu, että se on joku esi-isän henki, joka mellastaa ja laittaa paikat sekaisin, vai onko se mitenkään personifikoitu, että kuka se niin kuin aktuaalisesti siellä on, joka mellastaa? No nämä itse kokijat, jotka on niin kuin tavallaan niitä silminnäkijät, niin nehän ei puhu siis mistään pirusta eikä muista, vaan hehän puhuu vaan tämmöistä tuntemattomasta voimasta ja tämmöistä oudosta ilmiöstä. Mutta aika nopeasti varmaan sen jälkeen, jos ajatellaan tämmöistä kyläkulttuuria, missä on ollut toisaalta usko näihin haltioihin ja tonttuihin ja ties mihin piru, niin aika nopeasti se on lähtenyt niin tarinoitumaan se juttu, että kun niistä on lähtenyt huhupuheet liikkeelle ja muuta, niin sen jälkeen tavallaan on alkanut sitten siihen ruvettu liittämään kaiken näköistä tämmöistä perinteistä traditionaalista tarinaelementtiä. Ja siitä tulee sitten se yhteys tänne paholaisuskoon ja noituuteen, siis ihan keskiajalle asti.
että tämä myyttinen mielikuvasto koko Euroopassa, niin se on tullut sieltä, nämä valunut ikään kuin joka paikkaan ja liikkunut paljon tarinoiden myötä joka paikka. Puhutaan esimerkiksi paholaisen ulkomuodosta, miten kaikki ymmärtää se aika samanlaisille. Jos kysytään ihmisiltä, niin kyllähän yleensä tiedät, että se on sarvet ja häntä, että se on karvana ja voi olla kavijalka. Mutta näissä tarinoissa on tietysti mielenkiintoista, että tämä poltergeist on lähtökohtaisesti näkymätön ilmiö. Niissä ei myöskään kerrota, koska ei koskaan mun mielestä kuvailla sitä niin kuin pirun ulkonäköä tuossa niissä. Piru voi toki ottaa jonkun olomuoden ja hahmon. Siis paholainenhan voi näyttäytyä kirkkoisien mukaan, ja paholainen voi näyttäytyä siis missä tahansa olomuodossa ja hahmossa. Tällaisena henkilöllentona. Että sehän voi olla vaikka joku muistaakseni joku markkinatyttö on yhdessä tarinassa, ja yhtäkkiä talossa on ollut miehiä, tuntemattomia miehiä vieraana, sitten tulee pois, niin ne ukot häviääkin siitä rinnalta. Tämmöisiä yliluonnollisia elementtejä, mistä tunnistetaan sitten ikään kuin, että aijaa, me oltiinkin pirun kanssa tekemässä. Tai musta koira liikkuu, seuraa ihmisiä, tai mustat kissat ja muut. Ja nämä on ihan peruskamaa tavalla tuolla keski- ja paholaisuskossakin on. Et voisi sanoa, että kuvataan hyvin samankaltaisena se poltergeist-ilmiö, että se on niinku tämmöinen voima, joka riehuu ja laittaa tuolit pyramidin muodostelmaan. Ja muutenkin on tämmöinen, niinku, ei niinku ilmiönä itseään samalla tavalla kuin ehkä muut tämmöiset niinku yliluonnolliset kummitushahmot tai muut, jotka... No joo, ei. Niin. Mutta taas toisaalta voidaan ajatella, että jos se on liitetty tähän piruun ja paholaisperinteisiin, niin silloin se mun mielestä on maskuliininen, koska on taivaan herra ja helvetin herra ja näin. Mm. Ja sekin, mitä tavallaan piru tekee sitten, että ehkä tulisi tuossa myöhemmin meillä, mutta se, mitä piru sitten tavallaan tekee siellä talossa ja muuta, niin siinä on jotakin tämmöisiä mun mielestä vähän niin kuin maskuliinisia elementtejä, kun se hevosia hoitaa ja valjastelee hevosta ja muuta, tämmöisiä miehisiä duuneja tekee siellä isänä kanssa, auttelee siellä. Kyllä, just näin. Miten voisi sanoa, ääniä noussut kuulijajoukosta tai tästä kertojajoukosta, että voiko arkistoaineisto esimerkiksi vastata tällaisiin kysymyksiin? Joiltakin osin joo, mutta kun ne lähtökohtaisesti on, mitä on haluttu kerätä, on just tämmöisiä stereotyyppisiä tarinoita, mitä on kerätty. Mutta onneksi niissä tarinoissa sitten joskus on tämä kertoja tai kerääjä ottanut kantaa tähän asiaan, että mikä tavalla hänen henkilökohtainen suhde tähän on. Ja jotkut näistä on näistä tarinoista tämmöisiä niin sanottuja uskonvahvistustarinoita, missä nimenomaan sanotaan, että kyllä kummituksia on tai piruja on. Ja isä tai äitikin näitä näki ja silleen vakuutti sitten lapsille, että kyllä todellakin näin tapahtui ja oli ja muuta vastaavaa. Mutta tämä on erittäin hankala, koska sitten toisaalta nämä samat tarinat, jos niitä lukee vain arkistomuistiinpanoja, niitä on käytetty ajanvietteessä, niin ne on levinnyt paikasta toiseen, eikä kenenkään tarvinnut ottaa niin kuin mitään erityistä kantaa siihen, että uskoinko mä tähän vai en. Että se niin kuin vaihtelee tilannekohtaisesti. Tämä vakava ja ei-vakava on niin vaihdellut tässä kansanmaskulttuurissa koko aika. Että siinä on tosissaan ehkä tullut tämmöinen vähän outo kuvitelma, että kansa on uskonut niin yksilmäisesti johonkin tämmöiseen yliluunnolliseen tämmöisiin olentoihin. Mutta mä en näkisi sitä silleen, että esimerkiksi näissä poltergeist-tapauksissa, missä ollaan niin lähimpänä niitä ilmiöitä, niissähän ne ihmiset kertoo, miten ne epätoivoisesti yrittää etsiä niille ilmiöille jotakin rationaalista selitystä ja tutkii kaiken maailman salalankavirityksiä ja muita, että mikä tämä aiheuttaa. Että ei siellä nyt ensimmäksi olla käsipuhtu, että joo, piru, tämä on piru tai joku vastaava. Että kyllä niin ihmiset on silloinkin ollut rationaalisia. Kyllä, ja osa. On huojennettu tätä pelkoa sitä kohtaa. Samalla tavalla kuin piruste nauraa näissä tarinoissa ihmiselle, räkättää jostakin ja sitten heittelee tavaroita. Ja jopa sitten kun ne on mennyt oikein pitkälle tarinoitunut, niin muistuttaa jotakin piru satuja, niin sitten juttelee se piru siellä ja osallistuu keskustelemaan, heittelee ikäviä kommentteja sieltä näin poispäin. Että se komikka tulee monella tapaa esiin näissä jutuissa. Aivan. Juttuihin liittyy. Hitkä juttu, mutta siis se, minkä takia se on tähän kirjaan päätynyt, niin siitä keskusteltiin kyllä kustantajan kanssa, että kun kirjan nimi on Karjalan räyhengit, niin miksi täällä pitää olla mukana tämä tapaus, mutta se oli mulla aikanaan mukana tuossa väitöskirjassa jo, ja se on niin merkittävä tapaus mun mielestä koko tämän suomalaisen perinteen kannalta, vaikkei se tavallaan ole sitä tarinaperinnettä lainkaan. Mutta se kertoo siitä nimenomaan, että minkälaisia ne ilmiöt on ollut, ja miten ihmiset on kokenut, ja mitä ja kaikkia muuta uskomus- ja tarinaperinnettä voidaan erittäin hyvin verrata, mitä taas näitä tapauksia voidaan verrata tähän Ylöjärven tapaukseen, mitä siinä on kuvattu. Siinä kävi niin, että tämä vanha pariskunta, se oli kiertokoulun opettaja, tämä isäntä ja mitä liekkää arvostettu joka tapauksessa niin omassa yhteisössä ja luottamustehtävissä, niin täysin niin kuin, tavallaan
ilman mitään syytä siellä alkoi 1825. Vuonna 1825 alkoi tämmöiset ilmiöt tammikuussa ja ne kesti noin 2 viikkoa. Ja siellä, sitten kun se vuoti julkisuuteen se homma, tamperelaiset lehdet teki sitä juttuja, niin sehän johti siihen sitten, että siellä rupesi ramppaamaan väkeä ja jossain sirkuksessa konsana. Niin sitten siellä käytettiin väkijuomia tietysti. Odoteltiin, että milloin piru näyttäytyi ja muuta. No, nimismies sai tietää, että tämmöistä tapahtui. Ja rupesi selvittämään asian, kuinka ollakaan sitten nämä vanhukset, jotka itse asiassa sitten, kun tämä asia oli niin rauennut, niin 5 vuotta myöhemmin kuoli tästä tapauksesta sitten tämä pariskunta. Niin nehän haastettiin sitten käräjille, plus sitten niiden piikatyttö, 13-vuotias, joka oli niin sanotusti heikko lahjana sairaaloinen jossain keuhkotaudissa siellä. Ja sitten tässä ikävästi, kun ne haastettiin sitten käräjille, niin ikävästi tämä syyttävä sormi sitten kääntyi tähän 13-vuotiaaseen piikatyttöön. Piti keksiä joku syyllinen. Ja ne on aika huikeita luettavaa ne oikeudenkäyntipöytäkirjat, missä on 15 silminäkin lausuttu, että miten tämä piikatyttö olisi voinut ne aiheuttaa. Ja no eihän se tietenkään mitenkään mahdollista, kun niitä lukee, että aikuiset miehet siellä sitoo pöytälevyä ja pöytälevyt vaan hakkaa ja laittaa vaikka mitä kiilaa sinne väliin. Ja yhä edelleen vaan pöytälevyt hakkaa. Ja se on niin ihan hurjaa hauska luettava myös, ja vaikka ne niille on vaikka hauska ollut. Mutta sitten joka tapauksessa lopputulema oli sitten se, että ne kaikki syytökset raukesi, että ainakaan tämä vanha pariskunta ei ollut viinaa myynyt. Ja nehän oli syytettynä noituudesta, siis vuonna 1880-luvulla, että varmaan siis ainut laatu on melkein Euroopassa, että noituudesta syytetään niin myöhäisessä vaiheessa. Ja siinä oikeudenkäynnin kuulossa mietittiinkin, että kuuluuko tämä ylimalkaan tänne tämmöinen keissi. Se raukesi ja se taisi olla sitten se loppulauselma, että osittain piikatytön aiheuttamia, mutta jokin tuntematon voima aiheuttanut. Että kun se jäi ilmaan leijumaan se koko juttu, niin no tiedätte varmaan mitä siitä seurasi. Siitä yhä enemmän niin uskottiin ja ihmiset kertoisivat tämmöisenä tapauksena sitten. Et oikeastaan sen takia se on tuossa mukana, että se on merkittävä tapaus. Se on tällainen niin oikeudessa todistettu tapahtuma, että näin on ihan oikeasti pöytälevyt räyhännyt siellä menemään.